Ei, täällä taas jossain pelli. Et varmaan tuu puukottamaan sieltä. Mikä vittu toi tuolla on? Eiku ai toi vaan normi skeleton, joo. Mm. No kun sillä on jotain päähineitä ja... Mitä kaikkea? Sillä on päähineitä ja... Jotain. Tää peli on niin monesti, että jos sä tunnistat normi skeleton, niin sä mikä vittu toi on ajasalan urakka? Oh, hei, mä löysin sen slimu. Yeah boy. Kuvalle saatana oma. Tin ore, tästä on armori. Sanon kyllä nyt suojaa, että tää on paljon, tää on nyt jo paljon kivempaa kuin se mitä ei päätti aikaisemmin. Tää on jo kivempaa, koska silloin me, tai minä ainakin, niin menin vaan sinne Battletoveria kuolin ja Battletoveria kuolin. Niin ja... Se ei ollut kovin kiva. Ja sulle ei muutenkaan laga, muutenkin lagas ja kaikkea tämmöstä. Nyt tää on niinku kivempaa ja kiinnostavampaa. Niin. Heti me on tämmönen objektiivejä ja kaikkea mahdollista. Niin tosiaan, että korjataan se linna ja tehdään siitä meidän... Niin. Super pesma, joo. Sitten jos Uusokin tulee jossain vaiheessa messiin tähän, niin sitten tulee ihan siistiä. Faceless Janne! Hui hitto! Joo, sä löydät niitä mopeja nyt. Joo. Ei, mä kuulen taas pellen. Aha, Skeleton, Infernal Skeleton on ollut miakka. Hyvä. Mä kuulin vaan aikaisemmin, että mä kuolen taas pellen sinä. Niin mitä? Se tiputti Iron Big Axe, jossa on Umbreaking 2. Okei, no ei paha. Ei paha kyllä. Ei mitään supersiistiä, mutta ei paha. Ei paha. Ei ollenkaan paha. Mikä tää on? Amethyst Oil. Aha, tää mä oon. Voin mä miettää sitä vielä. En kai vissiin, vaikka sen kesän kautta. Joo, en voi. Okei. Tää vissi tuli minne timantin tai jonkun tyyli. Ei kai nyt timantti. Ai, mitä? No mut jos ei audella pysty tuosta. No, ehkä sitten. Niin. Jossain kyllä kuuluu pelle ja mua pelottaa. Tää on niinku ravina. Ei kun onko tää ravina? Aika hyvin kun heti tämmönen hito luha ja sitten meni täältä. Ei tehdä ravina kyllä. Amethyst. Ei varsinkin kun sä vaan niinku... Kaivoit vaan pari blokkia olla sit tällä näin. Amethyst. Siinä on 9... Tekee 90 makea. Niinku miekka. Aha. Parempi kuin timantti. On kyllä. Ei siinä vaan matai viittyy sen timantti. Öpikin, et pystyy noo. Oh no, mä löysin pellen. Kuinka alhaalla sä oikein oot? Oh no, stoppaa mut. Nyt nopee gigeen. Onks sä mä teepeen sut tänne? Eiku mä nopee gigeen, no niin mä oon tämmössä pienessä kuopas. Onko tuo noita? Niinku, Mother Void Walker mä löysin. No niin, se löysi sen. Onks Infernal myös? Se on. Se saattaa tos jumis, et mä saatan vaan saada tuottua sen niinku ilman mitään. Se visi pysyy teleportaa, et kyllä. Mä pystyn tähän. Mä itse asiassa syön ne kamerat. Joo, mä tähän hetkellä just otan mun helteen, kenen löytyy, koska juu. Ja laitan skill pointit se wardiin. Noin 20. Tässä tulee haista punaa. Anka? 20 lämää per hitti. Monta leveenissä tähän hetkellä ollut? 9. Mä oon 19. Joo, mistä vitussa saat noin paljon? Löysin niiltä on experience berry puski. Ja mä otin vaan niisenne. Mäkin itse asiassa taisin löytää niitä. Tai sit mä taisin löytää ne, mut mä en ottanut. Mulla on 36 killpointtia, et joo, ei täs mitään. Joo. Sä ottaa vaan Swordin kaiken, niin tulee ihan ito OPEks. Jep, mäkin just laitan tän hetkellä kaikki. 35 Swordissa, juu. Mä tapoin sen Mother Void Valkyrie, niin se tiputti Iron Leggings, missä on Protection 2. Okei, okay, joo. Ei sekään paha. Ei sekään paha kyllä joo. Nyt pitää kyllä tehdä torcheja. Tää kuuluu jotain pelottavaa hengittämistä sellaista. Jotain. Tää kuuluu jotain pelottavaa hengittämistä. No, se on sellanen... nää sanavainot on vaan niin hyvin. Sen takia mä oon se huumorityyppi. Mm. Mä saan puhua superhyvin. Se on se huumori, Jussi. Sen takia mua pyydetään kaikkialle pitämään kokouksia. Jep. Sanon kaiken väärin. Mulla on muuten kuvattu nyt 26 minuuttia. Tää oli ihan kiva kuvata lisää. Kuvata lisää. Kuvataks 30 minuuttia ja sitten... Mä löysin sitä ametystä. Lopetetaan tää video. Niin, siis joo, tehdään vaikka silleen. Mut siis... Sä kokeilit raudalla ametystiä ja et saa. Joo, en saanut. Mä kokeilin täällä Dark Iron hommalle ja mä saan. Okei. No voi hitsi sitten. Et onks tää sitten parempi kuin timantti? Mitä vittua? Voiks sä antaa mulle sitten, kun kumminkin löysin ne eka? No ihan varmaan. Mitä vittu sä luulet? Me tehdään siitä pikki ja sit me hankitään vitusti koble. Oh, naityyppö! Tää on tämmönen... Creeper! Tää on kuolema.
Täällä on siitä on, täällä on viikata ja kaikkea. Ja sitä musiikki kuuluu vielä menty. Jee, lisää ammatista. Ja täällä on pellekin. Okei, okay, mä taimin sun apuun, please. No, mä hankin näkönä ammatista. Joo, okei. Okay. Täällä on jotain Yoshi-dekoreja. Mä en tiedä, mitä se on. Mä katon nopea. Ja mä laitan myös nää skillpointit taas ihan justiinsa. Ja katas, Yoshi-te. Saasko näitä skillpointit tulee apuun? Okei, Yoshi-te on... Ei, mut oho! Runium-ore. Yoshi-te on muuten paskaa, mut... Ei oikeastaan, ei. No sitten tekee 13 damagee. Hui hitto. Tota mitä tää runium on? Runium. Runium chunk. Runium. Sarket runium. Vittu nää pitäis tehdä. Runes rhyme. Ja siitä tehdään cable facade. Joo, mä en rupea nyt. Joo, se on jotain teknisiä juttuja. Jep. Limoniteoria, okei, mitäs? Hei. Tehdäänkö sille, jos vaikka tuut tänne näin ja vaikka mainitat, että mulla tuli ositempojen? Kun mä en oikein voi minettää sitä yloa. Joo. Niin paljon se ase, minkä sä löysit tekee? 13. God damn. Mä löysin limonit ja se tekee 10. Mut mä en vähän tiedä, on tossa. Mä ajattelin, että voisin tehdä tota tuonne... Limonit ihan vitusti. Voisin tehdä tuonne pikin eka, koska mä kumminkin haluun minettää noin tuu oleen ja silleen yloa. Yes. Ja sitä on pahempaa, kun se ei tuonne... Ametyst, niin joo. Se on hyvä, kun me saadaan niinku nyt jo niinku timantin arvoiset kamat. Niin, mut timanttihan on tosi pieni ajakone tässä mutpäkissä. Niin joo. Tässä on siis, niinku, nyt tässä ekassa jaksossa on jo parempaa kuin timantti. Niin on. Niin on silleen mitä. Mut pas... Okei, vielä 2 minuuttia tässä aikaa, et joo. Okei, ket vielä TP mulle. Joo, hankin ne TP mulle, ja sit opetaan jakso siihen. Sehän jakso, jos minä tappaan meidän mobit totalla, että jos hankin taas se koe mulle. Hitto, mä saan tästä paljon limonita. Mä saan niinku tehty full equipmentin tästä. Hei, mäkin muuten löysin limonite. Otan ne. Mut pystyn mä ottaa eurolla sille. No siitä mä en tiedä. En pysty, okei, no voi hitto, sinne meni sitten. Mä saatana vittu. No. Sen takia mä haluan sen siitä, niin voin käyttää sitä ottaa. Mä limonit mä sain. 36, joo morjens. Full equipment, tää tulla. Ei synt on rest is over. No niin, hyvä. Mä laitan myös skill pointit sitä tehdä. OP mun pitikin niin pois. Voitko sä itseasiassa TP mut sinne? Joo, voin. Tai jos vaikka tää lopetaa aivan käyksy nyt tähän. No, sä voit... Otetaan, no, mä löysin timanttiin, voo. Mä kyllä TP sut tänne enää, mut. Älä vielä. Okei, okay, joo. Mä otan nää timantit, jos mä teen näin. Mutta kiitos, kun katsotaan videon ekan jakson. Ekan... Ei, mene mun näin sinne. Ja ekan jakson tästä. Oh, mä tipesin sut, mut sun luokse. Ja mä en ottanut näitä timantteja, koska mun ei ole tän. Onneksi mä voin kai pystyn mä tekemään jotain asialla. Voiks mä tehdä jotain asialla? Ihan vitun hyvää työtä. No venää... Miks sä vaan TP-arvoinko? Joo, näköjään. Hyvä minä. Joka tapauksessa, no... Tän jakson pääsee meidän takaisin, missä mä olin äsken. Ja joo. Nähdään ensi jaksossa. Hei hei. Moikka. Mä katson vaan mun videosta, missä mä olin äsken TP-sin. Joo. Good job. Nää on näitä tämmösiä hiton. Olen pelannut minikäftiä monta vuotta. En osaa TP-tä. Joo, mut... TP-hommat tuli vaan silloin, kun me ruvettiin pelaamaan multiplayeriin, niin ei nyt justiinsa niin pitkään ollut, kun me ollaan pelattu. Noni, laitetaan nyt sitten. Joo. Pelkästään hiiltä mainaamalla saa ihan helvetisti levelet. Ihana. Mä oon nyt hiiltä mainaamalla saanut jo 12 skill pointtia. 386. 25. Ja sitten... Jee, yeah, lisää limonit. 6, joo, moro. 612. Hankin sullekin full equipmentin saatu. Noni, mä oon nyt siellä, missä mä olin äsken. Joo. Mä voin teepä sut nyt tänne. Ei, creepy! Oh god! Ei, mitä? Selviytyä. Mitä? Mä menin seinän sisälle! Mitä? Mitä? Se creepy heitti mut seinän sisälle! Joo, toi ei ollu reilu. Mä haluun tätä stackin. Mitä hittoa? Mitä reilua toi vaan tulee sillä moi. Ei! Ei! Mä en nyt kuole sä. Kuolema! No mä kuolen just. Mä en, mun keyboardi taas lakaa jotakin, että mä en saa tehty oikeet hompia. Mä en voi tehdä sua. Täällä on vettä ja näitä hiton...
näitä, miten ne mobit on silverfissei, kaikkee. Kaikki vaan spawnas tänne, kun se kippeä jähti. Tapon round. Kuulin sitten uudestaan. No, onneksi sulla on se TP-homma. Mä teen nyt tälleen. Tepsille. Mä teen näin. Tin ore vaan. Ai saatana, Watervoid Walker, moro. Tuhoudut. Sä oot ihan helppo. Tuhoudut ihan helposti. Vaikka et ollutkaan rarea, silti tuhoudut. Tosi nyt sulla on blindness, ei enää. Mä teen nyt silleen, et... Mikä sä oot ajanaturva? Mikä sä oot ajanut? Ai ja toinen Watervoid Walker, mene pois! Mä en tykkää susta, mä muuten kuolen kot. En oikeesti. Valehtelin vaan. Onks oikeesti kohta kuolee puol HP? Mä voin tepysy tänne mulloks, kun tuolla pekkää vettä vaan lähdet. Joo, älä jältä pekkää. Hei, naturat kuoko. Anna sun melonit. Ei! Watervoid Walker, mene helvettiin. Näin mä blokkaan itte, mitä näin niin kukaan teistä ei pääse. Nyt vaan niinku regenerataan meidän HP, ettei kuolla. Okei, huhuhu. Mun kamat spamnasta nyt luodaan toiselle puolelle. Fiuha. Niin, kuoliks sä, miten sä siis kuolit? Ai jaa, okei, mä täysin asian nyt. Ja se oli Water Creeper, sen takia tänne tuli vettä ja kaikkeen. Onks tässä Elemental Creeperit? Ei, tässä on Special Mobs, näköjään siinä tulee sitten Elemental Creeperit. No mut se oikeesti se syy. Aha, tänne maan alle tuli Hiding Fungi. Mitä? Ei! Ei! Rare Natura! Hei, mä teen sut nyt tuloks. Älä itseasiassa vielä, älä ihan. Ai, okei, no mä otan valmiiks tähän näin. Joo, mä yritän ton Rare Naturan tuhoa. Mä sain ton jumiin tohon, niin mä saan vaan chiipisti. Oh no. Teepä mut sinne. Joo, mun rupes vähän pelottaa, kun se vaan teepis jonnekin. No niin, mulla on 21 skill pointia, laitetaan ne kaikki miekkaan. Näin, mun swordi on 50. Ja sitten laitetaan loput vaikka miningiin. Näin. No me jäi sitä inventoriin nopee. Mä oon nyt jo 20 levelinen, tää on ihan hullu. Mä otan nää hiilet tästä, koska hiili on kiva. Joo, mutta otan kimojen nimonit, joten sitten jo siten tuot alempaa. Sen mä voin ottaa suoraan sulle vaan ne paremmat. Joo. Mut sä saat sillä vaan niinku jotain yhden tai pari kamaa varmaan. Okei, mulla on 19 leveliä, niin mä otan vaan XP tapuun. Mä en edes saa tätä limonit enää, mulla on sitä jostakin. Joo. Tänne se creeperi räjähti. Jep. Mutta ton homman alla löytyy se, minne mä otin myös viimeksi. Eli jos ite ole, mitä ankasta ottaa mulle, sit on myös se ton creeperi. Eiku night creeperi, anteeksi. Heitetään runiomit pois, koska mä en tee sillä mitään. Heitetään yellowviiteuroa, mä en tee siltä hetkellä mitään. Ametystit pidetään. Ja joo. Oikeastaan noin aidat hivoisi heittämään, ettei niillekään mitään. I'm coming! Joo. Niin kato, tuolla. Mulla on torche, eikä mä oon käyttänyt niitä. Perkelee. Aita tänne maahan niitä. Niin kato. Night Reaper. Se on kuolema pöytys. Tässä kuuluu kattava musiikki. Tehdään tälleen näin. Mitä tää musiikki onkin jännä? Tiputin. Tää on taas näitä. Se on taas noita. Hei, tuu lähemmäs. Homo. Hito toi pitää jännää. No se kuule. Expaa. Sain 3 skill. Mä sain melkein kokonaisen level. Oh, skeet on. Oi, täällä on tätä Essence Berry Bush. No, ja voi, farmit. Oh, mitä tää on?
Täällä on vaan helmetti maassa ja jotain random hommi. Nää. Void helmet. Oh my fucking god. Joo, oh. mä sain void chestplate. Hmm? Durability 825. Niin, tai siis paljon? 825. No joo, tässä void chestplateissa on 1200 niin renesit. Ui hitto oikeesti. Niin, ei, täällä on pelle taas. Onko? On niin, mutta onkin. Moi vaan. Mä en edes tarvii rautaa enää, miksi mä otan sitä? Aha, se vaan hyppäs laava. Eiku mä teräsin sen laava. Mikä toi tuolla on? Faceless runner. Ah, se on taas tommonen. Ja tuolta tää tulee on... urika, mut se vaan tappoi itsensä. Tää on kaks pelleä lisää. No tuhon. Joo, niin mä tuhonkin. Tuu se vaan epit fiettäs muuhun, voi Jesus Christ. Jee, yeah, näitä leveleet vaan tulee. Kultaoret pitää kyllä vielä ottaa. Oh no, se yks tappaa mut kohta. Silver ore. Ne vaan häpit viettää muun oikeesti. Oppisit pelaa näin. Mä saan jotain Deeplands Hemstoneen. Ha? Tuolta toi pelle olis. Niitä on kaks oikeestaan. Mikä toi oli, joka se tiputti? Mitä vaikka tois? Selve Realmstone, okei. Okay. Joo, mä sain Deep Lands. Mitä näillä tehdään? No on vissiin työdeen, kun mennään sinne uusiin dimensioneihin, niin voi työdeen kaalien kanssa. Joo, noista ei voi tehdä mitään, niin varmaan. Hei, tää on taas pelle. Mitä pelle on näin paljon tää? Ja miksi näitä edes on täällä? Niin, yleisesti ottaen, miksi näitä on? Mitä nää pelle tekee täällä maanolla? Miks mä kuulin näin? Miks mä muuten heitin noin pois? En mä noit halua heittää. Heitä tää hyvin kopperit. Mun ihan kauas, onks tuolta niitä, niin voit sä miettää sen oven mulle. Juu. Siis se ois niinku hoidettu. Mä minetään sulle pelin parasta oreen. Trickster! Minne sä niinku menit? Takas sen, missä me tultiin. Okei. Okay. Oha, mitä tuolla? Onks toi lisää ametystiä? Missä noit sen? Ametysti, jee, yeah, mä otan nää. Missä oot tää hetken? Siellä, missä on ne kaks pellejä. Okei, mä otan tässä näin, niin tuu tähän mun tuloksi. Mä oisin kahden pellen kohdalla. Kahden pellen kohdalla. No mä oon täällä siellä, että aivan joo. Mä vaan ootin, että myös näet. Niin täällähän se oli. Trickster! Tää on villa kerran, niin ajaa Trickster. Mä en oo, miksi se räjähti? Koska se, en mä tiedä. Koska se... Ei kun Rosite, onks tää se? Joo, se on just se. Ei hitto. Onks mulla inventorista vai joo? Sä voit vaan suoraan ottaa nää. Mä en edes vois saada niitä. Oh yeah, kolme oli. Sä on tehty just pikin, niin voi miettää kaikki no tolleen. Täällä on Jadeore, okei. Okay. Katotaan, että miten Jadeoresta voi tehdä. On taas yö. Aki jännä. No niin, katotaan Jade. Mikä kuule vai räjähdysi? Jade. Jades Ward, haha, se voi tehdä 14. No voi hitsi, saa heti pojana. En mä saa, koska mä löysin vaan yhden sit. No mut en mäkään. Peitäis mä voisin tehdä, mutta mä tein sen teemistä pikin, koska mä haluan. Miks mulla on haste? Mulla on haste jostain syystä. Aha. Niinku, siin näkyy nolla, mut se ei oo loppunut. Jaa. Onks mulla nyt ikuinen haste jostain syystä? Eikä se bukas? Mistä mä edes sain tän? Trickster, kuka pois. Joo, miksi noista Tricksterista räjähtää oikeesti? Koska ne on niin Tricksterit. Hei, Mother Voidwalker, haluatko kuolla? Aivan niin, tässä miekassakin on nyt haaste, ei vittu. Joo, moro. Sä vaan tulot kaiken. I'm the best around. Ei nyt mulla on blindness, mä en näe mitään. Noniin. Tää on laavassa on näitä... näitä ex-paperipuskia, niin yritetään saada nää täältä. Joo. Jes, saatu. Mikä tuolla? Tuli joku ötökkä tuolla. Joo. Small beetle, lol. Mä haluun nyt löytää lisää sitä jade. Imonite, yellowite, silveriä. Oliks täällä mitä? Tää menee syömällä. Oho. Joo, mä oon nyt jossain laava... Void Valker! Oh no! Kuole! Kyllä sä nyt yhden Void Valkerin kestät. No joo, mutta...
Sulla on parempi armori. Kummas? Kumpi antaa enemmän armoria? Okei, Void homma antaa enemmän armoria kuin chestplate, tai siis tämä chain. No. Haluatko sä chain chestplate, jossa on Fire Protection 2? Joo, koska mua tekee tää golden. Joo, sä saat sitten kun tavataan. Se jäti yhtä enempää suojausta, mutta siinä on se Fire Protection, jos onkin. Joo. Täällä ei oo mun idea, niin katsotaan. Mulla on edelleen haaste, miksi? Mitus oikeesti? Voisi olla niistä level upeista? En mä usko. Koska ei mikään ois level up hommista anna haasteen. Saattaa vaan Swordia lisää hommaa. Ja no, mulla on Swordia maksilla. Onko? 50 on kai maksi. Okei. Ja multa loppuu ruokaa. Niin muultakin. Voitais 30 takas ylös ja sitten tehdä vähän hommia tuot takas sinne. Mulla oli sinänsä se loppunut koko aika, koska mulla oli vaan mätään lihaa, mutta... No joo. Ei, mä haluan kyllä jättää vielä lisää jade. Mä haluan jonkun jadetyökalun, joka ei ole lapio. No mut mehän voidaan valita alas kohta takas, kun mua ollaan. Ai! Täällä on jotain näkymätöntä! Ei mua pelottaa. Oh, niin mullakin! Mikä toi on? Ai, se oli kummitus. Joku sama aika tuli kummallekin. Ja sekin tiputti tota noita Realmstoneja. Deeplands Realmstone. Mulla se ei tiputtanut mitään. Hei, onks toi ametysti? Me tajattiin missä ametysti. Joo, on. Lol. It's mine, motherfucker. Mä en vois miettiä sitä meidän. Noniin. Yes. Onks tää niinku laavaa tää alla, kun tossa on tommoset valoa? Oikeestaan haste. Pystyis mä hankkiin obsidiania vielä? Koska jos mä pystyn, niin mä vaan hankin. Joo, se kyllä se pystyy, koska se vain piti mankki. Ja sitten kun on vielä haste, niin oh yeah! Jep. Haste obsidian. Näin, nyt mulla loppu ruoka. Turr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 r
täällä. Joo, niin voisi. Alle. Voisi vaan mennä maan päälle kyllä, jos on hyvä idea. Mä nyt hankin vain ne teleportaalit. Lol, meidän mapis tota, näkyy, että ollaan syvätä meidän, tai mä oon, syvätä meidän tota, linnan alla. Okei. Okay. Onko se niinku siellä asti? Joo, mä oon näkään. Mä oon kaukana linnasta. No mä oon näkään häipuoi mapista. Mitä tää siis näin kaukana? Mennään, missä linna se on? Onks mulla niin kaikista siis näistä? Missä linna oikeesti se on? Se on koinatessa 446 ja 568. 446 ja 568. Äijä, jos on tuolla. On mä semikaukana sit. Jos sä katot karttaa ja missä se linna on. Niin. Niin tossa vasemmalla on tota ruskeita biomeja. Joo, niin. Ja sen alla on lisää sitä ruskeita biomeja. Mä oon niinku niitten ruskeiden biomeen välissä. Ai joo, mun yksi kuolema pointteli äsken siellä näköjään. Joo. Mut joo, mä oon nyt täällä ylhäällä, että sit kun haluat TP, niin TP. Juu, vain. Voin hakea sen jaden myöhemmin. Niin, mä nyt haluun vaan saada laittaa kamoin chesteihin ja sillä. Yes. Laittaa vähän smeltaamaan mulla asiaan. Ah, mulla... Vaan nää obsidianit ja sit... Hitto, mulla on yhtään kuolia, mulla ei kokonaan. Hyvä. Ois kannattanut ottaa. Ois kyllä kannattanut ottaa. No, ehkä mä voin polttaa jotain näitä. YK, KN, V6, 8, 9, 10. Joo, 10 tarvii. Neteeriportaali. Isäs? Loukas. Hitto mä säikähdin tota ihme level up ääntä. Ja mä luulin, että joku mobi tulee. Hyvä. Good job, mate. Tässä, ai ja moni, tässä on muuten toi tviika pitäytty. Eli voidaan vaan tehdä Big X ja sit vaan low. Katsotaan, voiko Obsidianista tehdä mitään uutta? Vena, mikä toi homma oli? Jade Axe aivan, mä katsoin, se oli joku Battle Axe. Aijaa. Joo, katsotaan Obsidian. Jotain kaikkea turhaa. Jotain kaikkea turhaa. Tinkers Construct paskaa. Okei, ei Obsidianista oikein voi tehdä mitään liian siistiä. Eikö? Meitäkin on katto. Sä näet Tinker-konstruktihommat ja jotain blokkeja.
kaivaan aika lailla siinä. Joo, ei näköjään. Noin vaan noita obsidian kaamoa, katsotaan nopeet. Tarvitaanko sit se obsidiani mihinkään? Grindstone facade crafting. Ei tää kyllä mitään liian kiinnostavaa näitä tullut. Ei kyllä joo näköjään. Joo. Aha. Joo, no niin mä... Lakaaks tää vieläkin? Joo, tepee mut sinne. Eikö se päästänyt mut? Joo, kun toi keyboardi on taas... Vena! Toi kummitus tiputti jotain. Book of Shadows. Hitta mä voin lukea sen. No, mitä mä... Joo, tepee mut sinne.